Ja tervetuloa taas kerran uuteen Snowcross Season podcastin jaksoon. Ja meillä on ollut kaikki aiheet pyörinyt Snowcrossin ympärillä ja nyt pyöritään vähän toisenlaisen kelkkailun ympärillä tietyllä tavallaan, koska Suomesta on ponnistanut myöskin maailmalle todella isosti tämmöinen peli liittyen kelkkailuun. Ja puhutaan Sledders-pelistä, ja mulla on linjan toisessa päässä nyt sitten vuorostaan markkinoinnista vastaava henkilö, eli Asmo Saloranta, tervetuloa. Kiitos paljon. Mukava on. Ennen kuin mennään tuohon Sleddersiin, niin olen jonkun verran taustoja tutkinut, mutta nyt pääset kertomaan ihan omin sanoin, minkälainen on Asmon tausta kelkkailuun tai minkälainen kosketus sulla on niin kuin moottorikelkkailu? No niin, mistähän mä lähtisin liikkeelle? Tietenkin ensimmäisestä moottorikelkasta, että monet ajattelee, että pelimaailmassa on ja pelejä tehdään ja myydään, että ei hirveästi sitten tästä kelkkailusta tietäisi, mutta ensimmäinen kelkka oli 94 vuosimallin Polaris XCR. Oli vuosi 1992, että siitä asti on lähtenyt tuo mun kelkkailuharrastus. Ja sillä sitten ensimmäisellä kelkallani teloin itseni ensimmäisen kerran, meni jalka 3 kohtaa poikki ja tämän jälkeen mihin se sitten vaihtoi Skido SLS, Sirkka-Liisa Serkku. Sillä sitten jatkettiin ja sillä en saanut ittiäni telottua. Ja mä lähdin sitten tuonne tietotekniikan puolelle opiskelemaan joksikin aikaa tuossa 2000-luvun alussa ja ei loppujen lopuksi hirveästi sitten napostellut se opiskelua, kelkkaili ja kaverilla oli sitten tuommoinen pienkonekorjaamo, mä siellä sitten hengäsin varmaan enemmän kuin siellä koulussa ja lopulta kävi niin, että minä ostin sen korjaamon itselleni ristin Asmotoriksi. Tuossa 2000-luvun alussa 6 vuotta pyöritin Oulussa Polariksen ja Arcticatin merkkihuoltoa sitten. Okay. Ja se oli semmoista mahtavaa aikaa, että se oli mun oma unelmani silloin ja pilasin hyvin harrastukseni tekemällä siitä yrityksen. Aika monet saattaa tehdä sillä tavalla, joo. Niinpä. Ja tosiaan 6 vuotta sitä pyöritin, ajelin sitten tuolla kaikkea höntsäkilpailuja itse ja Giantissa olin sitten 2011 ja siellä sitten rikoin itteni melkein lopullisesti. Ajoin toisena päivänä toinen EK puolessa välissä. Tuli semmoinen flick-flack-sarja, että kävivät sitten helikopterilla hakemassa mut siitä pois. Mm-hmm. Siellä sitten tehoilla makkoili viikonpäivät ja vähän siinä sitten meinasi sammua omaa kipinä, mutta ainakin sammu kipinä sitten kelkkailusta ja tuli vähän lääkäriltäkin noottia, että nyt pitäisi muuten lopettaa tuommoinen harrastus joksikin aikaa, niin se oli sitten siinä se mikä firmankin tarina, että ei hirveästi riittänyt intua enää senkään pyörittämiseen, niin meni laput luukulle siihen sitten. Ja tuossa oli meikäläisen niin kelkkailun tausta, että millä se lähti liikkeelle. Silloin mä pidin melkein 10 vuoden tauon sitten kelkkailusta sen jälkeen. En istahtanutkaan kelkassa. Kävin mä yhden historiikki enska ajamassa Vaalassa sille ensimmäisenä kelkkana, että jostain kumman syystä päästävät niin helpolla, että tuun ajamaan sinne, niin pääsen ensimmäisenä ladulle. Niin se oli silleen aika easy. Mielenkiintoista. Tämä on kyllä niin kuin, tämä on vähän silleen aina harmillista. Kuten itse sanoitkin, niin joissakin käy niin, että kiva harrastus pilataan yrittämisellä ja työnteolla. Eihän se aina sillä tavalla mene tietenkään, mutta aika monia tällaisia tarinoita on kuullut. Ja sitten varsinkin just tuommoisen onnettomuuden kautta itselläkin oma harrastaminen ja kilpa-ajaminen loppuu onnettomuuteen. Miten nykypäivänä? Kerkeekö sä ajaa kuitenkin vielä? Tai käykö sä ajamassa vielä? Käyn joo. Siis mä muutama vuosi sitten joulunpyhinä selaili
Facebookin marketplacea, mikä on ongelmana melko monelle kelkkailijalle muutenkin. Ja siellä tuli sitten tämmöinen Pro X2 vastaan. Joku oli Rukalla omisti mökin ja laittoi viesti marketplaceen vaan, että nyt se paskaa jos viimeisen kerran, että käykää joku hakemassa pois muutamalla sellaisen, että hän tulee seuraavalla kerralla uudella kelkalla tänne mökille. Niin. Hän pisti sitten viestiä, että minäpä voin käydä noukkimassa sen pois. Ja ajattelin, että no jos kävisi vähän kokeilemassa, mutta sehän piruukin, kun eka kerran lähti ajamaan, niin se kipinä iski taas. Ja nyt sitä taas mennään ihan täysillä. Että nyt on muutama kelkka löytyy taas tallista ja käyn lähinnä reitti penailemassa tuolla semmoista reipasta retkivauhtia, joku 3000 kilsaa vuodessa. Ja sitten nyt viime talvena innostun tuosta umpiskelkkailustakin ja hommasi sitten kaauksen, jolla pääsee sitten möyrimään tuon Ruotsin puolelle. Se lähtee usein lapasesta, muutamasta satasesta saattaa vähän karata kintaasta aika usein tuo harrastaminen. Ja kyllä se meni. Nettimoto ja marketplace on vaarallisia paikkoja, että se on eräänlainen addiktio varmaan monelle kelkkailijalle tai muulle vastaavalle. Sulla on taustaa kuitenkin kelkkatouhuista ja muista, niin miten sä oot eksynyt nyt sitten yhtäkkiä niin kuin mukaan markkinoimaan Sleddersia? Mistä tämä teidän yhteinen story on alkanut? No sen Asmotorin lopettamisen jälkeen mä menin sitten takaisin sinne koulun penkille, että lähinnä nyt käytäville kiertelee, että mitä täällä nykypäivänä opiskellaan. Että koulu vähän muuttunut erilaiseksi siinä noin 10 vuoden aikana, millä oli ollut poissa sieltä koulusta. Ja näin siellä sitten semmoisen ilmoituksen, että tämmöinen Oulu Game Lab pelialan koulutusohjelma, joka kestää vuoden, niin semmoinen olisi lähtisi liikkeelle, että sinne piti vielä erikseen hakea. Mä ajattelin, että no ei hemmetti, että tuohan olisi jotain aivan ihan muuta, että kyllähän sitä kuitenkin on tullut pennusta asti pelattua kaikilla laitteilla, että mäpä koitan tuonne hakea ja sillä saa kuitattua kaikki opinnotkin, että sillä valmistuisi, jos pääsisi tonne. Menin sitten sinne ja siitä se kipinä sitten pelialalle lähti. Perustin sitten pelialan yrityksen nimeltä Bonustake tässä kaikkien muiden vaiheiden jäljiltä. Ja Bonustake on 5 vuotta vanha firma nyt ja me julkaistaan pelejä. Eli me ei tehdä pelejä. Nämä pelifirmat, pelistudiot ympäri maailman tekee pelin ja ilmoittavat meille, että nyt olisi tämmöinen peli pyrkyllä, että nyt pitäisi löytää tälle ostajia. Niin sitten me hyökätään siihen väliin, että selvä homma, että mepä lähdetään etsimään, että missä ne pelaajat on ja markkinoidaan sitten sille oikealle kohderyhmälle niitä pelejä. Ja tämä on se mun päiväduuni sitten nykyään. Ja sieltä löytyy yhtäkkiä pikkasen ehkä harrastukseen ja omaan mielenkiintoon liippaava peli. Joo, sitten en muista kukaan, joku linkkasi mulle videon tästä pelistä ja mä, että ei saakeli, että joku tekee moottorikelkkapeliä, että tämä näyttää vielä tosi hyvältä, että ei piru, että tämä on pakko saada meille, että mä käännän kaikki kivet ja etin, että mikä firma missä päin maailmaa tämmöistä tekee, kuinka iso se on ja se firma ja onko mitään mahkuja päästä tähän julkaisijaksi tälle pelille, niin loppujen lopuksi kävi ilmi, että sillä hetkellä se oli yhden miehen yritys Kuopiosta. Niko Autio-niminen kaveri Kuopiosta oli alkanut tekemään tämmöistä kelkkapeliä. Oli pitempään aikaa jo tehnyt iltahommina tätä ja oli saanut aika hyviä huomioita, kun se meikäläisen näytölle sitten eka kerran tuli. Ja siitä sitten piti selvittää, että mistä mä saan Nikon kiinni ja etin mitä yhteisiä tuttuja meillä on ja etin puhelinnumerota soittele sitten hälle, että mikä homma, että onko tosissaan tekemässä tätä loppuun asti ja miten voitaisiin olla apuna ja miten me saataisiin aloitettua yhteistyö.
silleen puolipakolla. Puolipakolla ja väkisin vääntämällä. Kyllä minä haluan tämän Demolition. Kyllä. Hei, tähän tosi, niin kuin, tästä jossain vaiheessa, kuten säkin olet nähnyt sen somessa, niin rupesi tippumaan niin kuin erilaisia juttuja. Tässä on mallinnettu niin kuin ihan aitoja kelkkoja ja muuta tällaista vastaavaa. Minkälainen tämä teidän yhteinen matka on? Te olette kuitenkin julkaisijana tässä ja Hanki Games sitten itsessään niin kuin tekee peliä, niin minkälainen tämä teidän yhteinen matka nyt on ollut, koska juurikin tällä hetkellä taitaa olla jo konsoleilla ja PC:llä ja vaikka missä? Joo, aluksi mä lupasin Nikolle, että se saa keskittyä pelkästään siihen pelin tekemiseen, että me hoidetaan ihan kaikki muu, niin kuin lähtien siitä, että autetaan häntä perustamaan oikea yritys ja palkkaamaan porukka, missä tarvitsee haluakaan apua, niin me kyllä niin kuin vastataan siitä. Ja mitähän kaikkea tässä on tullutkaan sitten tehtyä peliä hyväksi, että mitähän ensimmäisiä juttuja oli, niin no tietenkin sponsoreiden saaminen peli. Siinä vaiheessa, kun peli tuossa 2023 joulunahan se pistettiin ensimmäistä kertaa niin myyntiin se peli. Eli se PC-pelaajat pystyy ostamaan semmoisen aikaisen kehitysversion siitä pelistä tuolta Steamista. Sehän versio oli semmoinen siis, että isolla luki, kun peli aukaisi, että tämä peli ei ole valmis. Että pelikehitystä jatketaan, me tarvitaan palautetta ja ideoita, että mitä tähän tulee tähän peliin. Ja tämmöisen version pystyy ostamaan tuossa reilu vuosi sitten jo. Että sitä sitten kehitettiin, kerättiin palautetta pelaajilta ja sitten yhteisö alkoi kasvamaan niin kuin pullataikina siinä pelin ympärillä. Siellähän oli, mitähän siinä oli, kun meidän firma tuli mukaan tähän, niin se oli 3-4 tuhatta ihmistä oli tuolla Discordissa. Eli tämä WhatsAppin tyylinen paikka, missä porukka voi keskustella sitten pelistä. Siellä on useita kanavia, että missä voi keskustella, että jos haluaa vaikka jotain palautetta antaa, siellä on palautekanava erikseen ja voi videota jakaa siellä. Niin siitä se lähti tosiaan paisumaan niin kuin pullataikina. Siellä on nyt 33 000 ihmistä. Aivan kauhean häränpallo koko Discord, on niin paljon väkeä siellä ja kaikki kirjoittelee ja pitää se ja mukaan seuraamaan, että mitä siellä puhutaan ja vastailemaan, mutta se on aivan mahdottomaksi muuttunut. Se on jotain normaalista poikkeavaa, että ei yleensä millään pelillä ole näin paljon väkeä siellä juttelemassa. Varsinkaan siis näin pienellä. 5 hengen tiimi tekee peliä ja noin valtava massa siellä ihmisiä sitten juttelemassa pelistä ja haluamassa lisää. Se on jotain ihan käsittämätöntä. Niin siinä on ollut sitten mukana kaitsemassa niitä ihmisiä siellä. Voit kuvitella, että 33 000 ihmistä Kanadasta, Jenkeistä, Norjasta, Ruotsista ja Suomesta lähinnä. Kaikki nämä kelkkamat tietenkin. Siellähän riittää sitten sakkia, kun siellä on varmaan 10-vuotiaasta 70-vuotiaaseen porukkaa ja sitten ne pistetään yhteen paikkaan. Niin se on vähän kaitsemista sitten. Aivan varmasti. Minä mukaan lukien olen siellä myöskin, koska sitä kautta rupesin miettimään, että mistä mä saan helpoiten teihin yhteyttä. No mä tulen teidän omalle Discord-kanavalle seuraa vähän aikaa, mitä se tapahtuu ja sen jälkeen ei muuta kuin viestiä perään vaan ja vetoja. Joo, siellä se on koko ajan auki, että pakko pitää korvat hereillä, että mitä se pelaajayhteisö haluaa peliin ja mitä sieltä löytyy. Että nytkin kun se peli julkaistiin tuonne konsoleille, niin sieltähän tietenkin tuli hulluna palautetta, että hei, että kun täällä on 15 pelaajaa pelissä, niin tämä jäätyy koko pleikkariin, että tehkää nyt jotain. Niin tuommoinen esimerkiksi, että ei tiedetty, etitäänpä pikaa ja korjataan. Niin tuolle ne pelaajat itsessään auttaa meitä ihan valtavasti tuossa pelin tekemisessäkin. No teillä on hyvin niin kuin
valmistajat, kaikki muut tällaiset siellä mukana, te olette mallintanut todella runsaasti niin kuin eri kelkkamalleja sinne, ja jossain vaiheessa taisi olla hakukin näihin, että mitä niin kuin mallinnetaan muut. Minkälainen revohka tämä on ollut niin kuin hakea esimerkiksi valmistajat siihen messiin ja muuta vastaavaa? Meillä lähdettiin siis aluksi liikkeelle siitä, että siinä pelissähän Niko teki siihen peliin niin oikeiden merkkien mukaisia kelkkoja, mutta sitten ei käyttänyt logoja eikä mallinimiä, että keksi sitten Lynxin tilalla oli Lion ja keksi semmoisia sinne päin nimiä. Koitti olla suututtamatta ketään, että ei tule mikään Polariksen lakimies tuolta lankoja pitkin. Sitten me lähdettiin siitä, ne oli siis tehty silleen käsivaralla mallinnettu, niin kuin jostain kuvista otettu mallia, että minkälaisia on. Ja nehän ei ollut sitten kovin, tai no oli, kyllä ne näytti esikuvalta, mutta ei ollut kovin tarkkoja. Sitten me lähdettiin kokeilemaan hitsi, että lähdetään näistä retrokelkoista liikkeelle, että koitetaanpa skannata semmoiset. Ja sitten tuo Kempelestä semmoinen kaveri kuin Lareeni hommas sitten tämmöisen 3D-skannerin, mikä voi liittää sitten puhelimeen, ja mentiin sitten etsimään, että mitkä kelkat me kokeiltaisiin tähän skannata. Ja sitten mun kaverilla Pietilä Akilla tuolla prossikuski, niin sillä oli sitten tuolla Polariksi SKS ja hänen isällään vanha Indy RMK. No mennään kokeilemaan, että niillä on paljon tilaa siellä hallissa ja kelkat, niin lähdetään skannaamaan. Niin skannattiin ne ihan oikeat kelkat ja sitten laitettiin tietokoneen näytölle ja siitä 3D-mallilta ja sitten teki noista skannauksista niin pelin ihan oikeat kelkat, jotka on siellä vieläkin. Tässä pystyt pelaamaan Pietilä Aki ja Pietilä Ari retrokelkoilla siellä, jos haluat. Ne on ne SKS ja RMK löytyy sieltä. Sitten mietittiin, että mistä me löydetään muita, että Revisaada ja muita legendaarisia kelkkoja. Niin tätä Oulusta päästä tuo Hirsi Kimmola on kauheilla jää noita retrokelkkoja. Hän sitten antoi kelkkansa käyttöön. Käytiin niitäkin skannaamassa. Ja siellä on sitten Hirsi Kimmon revi nyt siellä 440 pelissä. Siisti. Tuo oli se tapa, millä lähdettiin niin kuin alkuun tekemään, että saatiin oikeasti oikean näköisiä kelkkoja. Miten tämä niin kuin äänimaisema ja kaikki muu on totta kai niin kuin oleellista tässäkin touhussa, niin oletteko te sitten niin kuin jokaisesta mallinnetusta laitteesta ottanut äänet kanssa, kaikkea muut tällaista vastaavaa mallintaneet sen sitten myös tonne? No äänistä tulee palautetta joka ikinen päivä, ihan sama minkä postauksella laittaa Facebookiin minne tahansa, milloin GGP-soundit. On niin kuin ihan joka päivä tulee sitä palautetta. Mutta siis kun noita pelejä pelaa, vaikka rallipelejä ja muita, niin jos tekisit rallipeliä, niin niihin ralliautojen äänien tekeminen olisi ihan superhelppoa, koska joku on jo ne tehnyt. Sä voit vaan ne ostaa jostain valmiista paketista, että tässä on nyt tämä Honda Civicin ääni ja laittaa siihen peliin. Ja se ääni toimii justiinsa niin kuin sitten kierrosten mukaan ja rotusten mukaan, vaihteiden vaihdon mukaan, että joku on jo tehnyt. Mutta arvaa, oliko kukaan tehnyt moottorikelkka-ääniä peliin? No vähän vähemmän. Joo, ei hirveästi löytynyt. Niin. Ja ei kukaan sitten tosiaan pelintekijöistä, ei kukaan ollut tehnyt mitään ääniä. Että se on niinku ihan oma maailmansa sitten tämä ääni. Tietenkin pitää olla joku ääniammattilainen, että osaa niitä tehdä. No, lähdettiin etsimään sitten firmaa, joka voi äänittää meille nämä äänet. Mutta niitä löytyy 2 maailmasta, jotka niin kuin sanoo, että tämä voisi onnistua. Ehkä. Ja ensimmäinen firma pyysi 20 000 euroa siitä, että ne vois äänittää 1-2 kelkan äänet, että voisi laittaa siihen peliin. Ja tämä oli sitten vielä niin aikaisessa vaiheessa, että niin kuin, ihan absurdilta tuntui tuommoiset rahat, että kun
pelintekijä itse käy päivätöissä, jotta pystyy rahoittamaan sen, että pystyy tekemään peliä. Niin nakatapa 20 tonnia tuohon, että saadaan ehkä hyvät äänet. Niin sehän ratkaistiin sitten sillä tavalla, että minä lähdin äänittämään niitä moottorikelkan ääniä. Aikataulut ei vaan oikein antanut myöten, että niitä ääniä lähti tekemään, niin se oli huhtikuu. Ei ollut mahdollista lähteä oikein kovin kauas minnekään enää. Niin me ostettiin kaikki mahdolliset ammattimaiset nauhoitusvermet, mitä on kauhea kasa mikrofoneja, jotka kestää isoja ääniä. Ja teipattiin moottorikelkka täyteen mikrofoneja, pakoputken päähän pari ja konetilaa ja tuulilasin taakse. Ja kaikki piuhat ja nauhoituslaitteet muut teipattiin kiinni kelkkaan ja mä lähdin ajelemaan sitten isosyötteen rinteitä ylös alas siinä päiväksi ja Oulussa Ruskotunturilla toisen päivän käytin ajan siihen, että ajelin kelkalla ylös alas ja nauhoittelin niitä moottoriääniä. Ja sitten sen jälkeen alettiin opettelemaan, että mitäs sitten seuraavaksi, että nyt meillä toki on näitä ääniä, mutta ne pitäisi saada tuohon peliin toimimaan sillä tavalla, kun pelaaja painaa kaasua, niin se myös ne kierrokset nousee ja laskee ja toimii niin kuin pitää. Niin. Kyllä me siitä jonkunlainen saatiin ne äänet toimimaan, jotka on nyt tuolla pelissä, mutta kyllä sitä palautetta tulee, että mitä hirveätä shaisseja tämä on, ettekö te osaa tehdä ääniä. Mutta tämä eteen tehdään edelleen töitä. Meillä on tuo GGP on sponsorina pelissä. Niin ne lähetti meille kasaan pönttöjä sitten eri kelkkoihin, että päästään nauhoittamaan sitten paremmat äänet myöhemmin. Että nyt se on vähän vaikeaa liikkuvasta kelkasta äänittää, semmoista tasaista ääntämistä ei kuuluisi mitään telamaton kahinaa tai kytkimen kolinaa tai jotain muita epämääräisiä ääniä. Niin se seuraava idea, mikä on, että me mentäisiin ja laitettaisiin kelkka dynoon kiinni. Käytäisiin napadynoa kiinni vaan, niin se kuulostaisi oikealta se kelkka ja pysyisi paikalla ja matto ei pyörisi. Ja pystyttäisiin ehkä äänittää sillä tavalla sitten sinne paremmat äänet. Nyt on dyno-hakuusessa, että jos tiedät, kello Oulua lähinnä oleva napadyno-kelkkaan, niin saa vinkata. Eli jos meidän kuulijoista jollain on, niin nyt on mahdollisuus päästä tekemään suomalaista pelihistoriaa myöskin samalla. Kyllä. Jos teillä jollain nyt on tämmöinen dyno, niin äkkiä viestiä vaan tänne tai suoraan Asmolle aiheesta. Joo, saa laittaa viestiä, että mielellään tullaan muutaman kelkan kanssa äänittelemään ääniä. Ei tarvitse edes säätää kelkkaa, että riittää, että huulettaa sitä. Onko tämä nyt, niin jos ajatellaan sitä yhteisöä itsessään, teillä on hyviä yhteistyökumppaneita siellä paljon matkassa mukana. Mikä se heidän vastaanotto ehkä niin kuin oli, kun te menette, tai sä menet neuvottelee, on se sitten kuka tahansa yhteistyökumppani, että hei, me haluttaisiin nyt tehdä tämmöinen, ja me ollaan nyt tekemässä tämmöistä peliä kelkkailun ympärille, niin lähettekö messiin tyyppisesti? Mikä se vastaanotto oli? No alussa me tietenkin lähdettiin vähän kokeilemaan kepillä jäätä, että otetaan näitä vähän pienempiä sponsoreita. Pienempiä siis mä lähestyin C&A Prota ja GGPtä, Deviant Inkia, tämmöisiä firmoja, jotka tekee jotain lisävarusteita. Rockspeed oli kanssa. Niin silloin ei ollut vielä, siis me lähdettiin jo silloin ennen kuin peli oli myytävänä, niin lähestyin. Niin se oli vähän vaikeampi tietenkin saada sitten uskoteltua, että tämä on kova juttu. Kyllä mä pystyn niin kuin lukuja näyttämään, että täällä on kuitenkin 10 000 pelaajia jo nyt, ennen kuin peli on myytävänäkään, ja voin näyttää kuvia ja videoita vaikka mitä. Ja kyllä se vaati useita puheluja sitten heidän kanssaan ja amerikkalaisia firmoja, niin jotenkin kanssa piti ihan sopimuksiakin vääntää vähän tarkemmin kuin tämmöiselle jollakin härmäläisen firman kanssa. Mutta suurempi osa lähti mukaan kuin ne, jotka kieltäytyi. Ja kaikki kuitenkin harkitsi ja mietti ja väänsi, että miten ne voisi tulla mukaan, kun
oli siinä siis sekin, että mekin tarvittiin rahaa siinä vaiheessa siihen pelin tekemiseen. Että jos me laitetaan sinne sanotaan Rockspeedin käsisuojat ja muut, niin se tarkoittaa, että 3D-mallintajalle graafikolle pitää maksaa palkkaa, jotta se pystyy laittamaan ne sinne. Ja kuitenkin nyt tässä oli kyse tämmöisestä niin kuin kosmetiikasta vielä siinä vaiheessa, että me pärjättäisiin ilman sitäkin. Että jos meidän itse tarvitsisi niin kuin maksaa siitä, että tänne laitetaan näitä lisää osia kosmetiikkoja jo nyt, niin eihän siinä olisi ollut silleen järkeä. Mutta pelaajillehan se tuo paljon enemmän semmoista autenttisuutta, että tämä on ihan oikeita brändejä. On tosi siisti, niin se on niin kuin meille taas sitten markkinoinnillisesti tosi kova juttu, että pystytään sanoa, että täällä on Rockspeed mukana tässä pelissä. Ja sitten tietenkin, mikä siinä oli se iso juttu markkinoillisesti, että Rockspeed laittaa omaa uutiskirjeeseensä heti jutun, kun peli julkaistaan ja omassa somessaan markkinoi ja tapahtumissa markkinoi. Niin kuin esimerkiksi Deviant Inc. teki tuon teltan tuonne Jackson Holeen nyt viikonloppuna, jossa oli Sledders pelinurkkaus. Eli siellä pystyi varikolla käydä pelaamassa Sleddersia sillä aikaa, kun oli tauko itse Jackson Hole Hillclimbissä. Siistiä. Tommosia juttuja on päässyt nyt tekemään. Toi on kyllä niin kuin makeeta ja tässä kaikessa mun mielestä se, mikä ylipäätään kelkkailussa ja snowcrossissa ja muussa, niin tässä niin kuin paistaa semmoinen yhteisöllisyys, että on jumalattoman kokoinen niin kuin ympäri maapalloa oleva kelkkayhteisö, joka haluaa tätä peliä tehdä, kehittää ja olla niin kuin mukana tässä ja antaa palautetta ja muuta. Niin tuliko tämä teille niin kuin yllätyksenä, että tässä on oikeasti näin iso yhteisö? Kyllähän totta kai tätä näin valtavan hyvän vastaanoton sai, että ihan niin kuin 95% kelkkailijasta on ihan pähkinöistä tästä pelistä ja innoissaan, niin tämä tuli tietenkin yllätyksenä. Kyllä se niin kuin arvattiin, että kyllä tämä tulee olemaan silleen normaali peli ja paljon helpompi markkinoida, koska me tiedetään, kuka se on se kohdeyleisö. Me ei edes lähdetty alussa niin edes miettimään, että me lähdettäisiin tätä markkinoimaan samalla tavalla kuin jotain muuta Super Mario-tyylistä peliä, että soitellaan pelilehdille ja niin kuin markkinoidaan pelaajille. Koitetaan saada tubettajia tekemään videoita tästä. Päätettiin heti alussa, että me saadaan kaikki moottorikelkkailijat helpoiten kiinni. Markkinoidaan moottorikelkkailijoille. Siellä on iso osa kelkkailijoista, jotka innostuu, ja ne lähtee sitten kertomaan asiasta eteenpäin. Ja ehkä se pelaajayhteisökin jossain vaiheessa sitten herää, jotka ei ole oikeita kelkkailijoita oikeassa elämässä. Ja nyt kun me tosiaan julkaistiin peli tuossa viime viikon torstain, niin ennen sitä niin mä otin yhteyttä ihan valtavaan määrään kaikenlaisia kelkka-alan influenssereita, ambassadoreita, legendoja. Ja pyysin, että hei, voisitko kertoa tästä pelistä sun seuraajillesi ja arpoa pari peliä sitten seuraajille siinä. Tarjouduin joillekin tekemään niin kuin videonkin valmiiksi, että lähetä mulle WhatsAppissa vaan video ja mä sitten editoin ja siihen vähän pelikuvaa ja pystyn postaamaan sitten Instaan tai TikTokiin tai jonnekin. Niin taas en edes muista kuinka moni siihen tarttui, mutta ihan älyttömän moni. Täällä niin kuin Chris Puranto laittoi puhelinnumeronsa soittele, jos tarvit apua ja kaikki mahdolliset värimarkit, kaikki on ollut ihan käpinössä mukana auttamassa. Kaikkien merkkien, tai Skido Lynxin ja Polariksen ambassadorit on tehnyt videota tässä julkaisun aikana, tässä viikon aikana, ja edelleenkin tulee koko ajan viestiä näiltä vanhoilta Slednexeiltä, että heitä miten voi auttaa, että voinko mäkin arvoa tämmöinen. Tämä on ihan käsittämätöntä. Omat idolit soittelee, että hei,
miten me voidaan sua jeesata. Miten me voidaan kelkkapeliä jeesata. Aika uskomatonta kyllä. Huhhuh. Me itse asiassa pari viikkoa takaperin Yleisjärven Jarkokaan puhuttiin tästä, juurikin tässäkin podissa tästä kyseisestä pelistä. Kaikki nämä legendat lähti markkinoimaan, niin Jarkkohan teki kans videon sitten ja Arpo paritteli seuraajille. Tämä on kyllä siis ihan uskomattoman siistin kuulosta touhua siinä mielessä, että niinku kuinka tämmöinen marginaalilaji loppupeleissä. Ja sitten me ollaan niinku tosi kausilaji ylipäätään ja harrastus. Ja sitä yritetään kieltää ja poistaa ja kaikkea muuta, mutta miten niinku jengi lähtee noin isosti mukaan ihan vaan sillä, että hei, voidaanko vaan niinku mainita, että tämä on siisti juttu. Niin on varmaan pikkasen oltu Oulun suunnalla täpinöissä tästä. On tämä ollut. Siis mulle henkilökohtaisesti tämä on ollut ihan tosi unelmien täyttymys, että päässyt edes tämmöisten ihmisten kanssa toimimaan. Että kyllä mä tuolle Nikollekin olen useampaan otteeseen jo sanonut kiitokset, että otti meidät tähän mukaan. Ja toivottavasti ei ole katunut. No ei varmasti. Miten Niko on itse nyt sitten pelikehittäjänä ottanut niin tämän kaiken vastaan? Niko on aika lunki kaveri, että ollaan sanottu numeroita paljonko peli on myynyt. Niin sitten, no oho, että pitäisi varmaan jatkaa tätä pelin tekemistä. Okei. Meikäläinen on mennyt katosta läpi, kun kuuluu ekaan kertaa numero. Jaha. No niin, normipäivä. Jatketaan pelin tekemistä. Aika mielenkiintoista. Aika jalat maassa kaveri. Vissiin, joo. Tämä on kyllä niin tosi... Joo, siis siellähän on ollut nyt viikon aikana, niin siis mä en edes tiedä pelaajamääriä yhteensä, mutta siis sitä yhtä aikaa ollut kymmeniä tuhansia pelaajia pelissä. Siis kertoo siitä mittakaavasta ja sitten, että kun on saanut jos samalla tunnilla on kymmeniä tuhansia ihmisiä aukaissut yhtä aikaa peli. Huhhuh. Joko tätä voi tehdä niin kuin koko päivä duunina pelin kehittäjät itse? Pelin kehittäjiä ei tarvitse enää elämänsä aikana tehdä töitä. Okei. Lähdetään siitä liikkeelle. Onko näin? Mutta ne haluaa jatkaa pelin tekemistä maailman tappiasti. Ei tässä ole sinällään heillä ei päivärytmi muuttunut miksikin. Meillä oli toissapäivänä palaveri niiden kanssa, että me ollaan koetettu toimia vähän semmoisena tuottajana sitten tuossa pelissä, että voitaisiin vähän katsoa, että pakka pysyy tasassa, koska siis 5 hengen tiimi ensimmäistä peliään ikinä tekevät, eikä ensimmäistä kertaa ikinä yrittäjänä, niin se on vähän tietenkin kaikki mahdollinen muukin juttu siinä, että tietenkin rassata, miten pidetään henkilöstö tyytyväisenä ja kaikki terveenä töissä, varmasti tämä kukka ei pala loppuun ja muuta, niin kyllä se piti pakottaa ne heidät, että pitämään lomaa, että saavat nyt fiksit tehtyä, mitä tarvitsee tuossa pelin tehdä nyt viikon 2 aikana, niin sen jälkeen, että jääkää helkkari nyt viikon lomalle kaikki, että maailma ei mene mihinkään ja että ei haluta, että kukaan palaisi loppuun. Miten miten valtamedia tai tällainen on ottanut tämän itselleen? Se ihan älyttömästi loppuunsa on näkynyt tuommoisessa niin kuin isossa valtamediassa ja muussa, niin miten pelilehti tai muu tällainen on ottanut tämmöisen niin kuin vastaan? Kyllä siis suomalaiset pelilehdetähän on meidän tuttuja, että ne on kirjoittanut pelistä ja tulee varmasti arvostelut sitten myöhemmin, mutta niin pelialan lehdet niin ei minkään näköistä kaikua. Toki siis tuo suurin, tämä PC Gamer-niminen kansainvälinen lehti, niin se nyt kirjoitti tuossa toisessa päivänä artikkelin tästä, mutta sekä ei ollut arvostelu, se oli vaan semmoinen artikkeli, missä, että mitä hittoa tapahtui, että mikä peli tämä on. Tämä tuli ihan hullut savolaiset. Niin, tuli ihan puskista heille. Tämä on pleikkari, Xboxi ja PC-pelien niin konsoleiden etusivulla, kun aukaisee Xboxi, että mikä ihme tämä on. Ja mitä siinä luki, että 2500 arvostelua tuolla
PC:llä ja siinä, että se ei ole edes, että siinä ei lue edes, että positive tai very positive, vaan se lukee, että overwhelming positive, mikä niin kuin, tyyli muutama prosentti peleistä saavuttaa niin hyvät arvostelut. Aika rajua. Huhhuh. On ne kattonut kyllä varmaan ulkomaallakin, että nyt niinku, mitä nämä savolaisoululaiset isännät tänne tulee heilumaan tämmöisellä pelillä ja yhtäkkiä niinku top 10 välittömästi. Mikä juttu. Joo, se oli ihan huri. Se oli ihan siis tietenkin omaa kohtaisia, mutta siis Pohjoismaissa, Kanadassa, USAssa, niin se oli siellä ihan top 1, 2, 3, kun avasit sen pleikkarin, niin siellä etusivu. Se oli ihan... Aika rajua. Huhhuh. Jo niin kuin muutama päiväinen julkaisu alkanakin. Huhhuh. Miten tämä on nyt niinku, se on varmaan kohta ruvetaan olemaan yhteydessä Jenkeistä enemmänkin ja onko tämä niinku, jos ajatellaan liiketoiminnallisesti ja pelin eteenpäin viemisen kannalta, niin tämä on varmaan ollut sellainen niinku ihan puhdas läpimurto niin sanotusti. On meidän firmalle, niin sitä bonustakehan kanssa on tämmöinen 5 hengen lafka, että ajattelee, että koko tämässä Sletters-pelissä työskentelee niin kuin maksimissaan 10 ihmistä. Niin kyllä tämä on meillekin aivan niin kuin lottovoitto plus lisänumero. Aivan. Ei. Aikaisemmin oli semmoista normipäivän duuni, mutta nyt on niin kuin semmoinen, että ei tarvitse miettiä, että millä tuo loppukuun palkat maksetaan tai laskut maksetaan. Että nyt on jo pikkusen kiitorataan siinä, että konkurssi ei ole heti oven takaa niin kuin moottorikelekka huoltoaikoina. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Nyt ollaan konsoleilla ja PC:llä se on muuta tällaista, se on just julkaistu. Ja mitä nyt niin kuin tapahtuu seuraavaksi? Koska kyllähän tästä nyt jotain niin kuin hässäkkää pitää keksiä. Joo, varmaan tehdään näiden isompien brändien kanssa jotain kivaa. Tosi ei käyty vielä sitä, että Polaris ja Skido ja Lynx on kanssa virallisesti tässä mukana, niin heidän kanssaan varmasti tehdään jotain, mitä se onkaan tuotejulkistusta tai muuta yhteistyötä. Sitten muita tämmöisiä isoja tekijöitä ollaan ottamassa mukaan peliin, vaikka nimeltä mainitsematta energiajuomavalmistaja ja tämmöistä. Sieltä saadaan sitten jotain uutta. Nuo oikeat hahmot peliin on semmoinen, mitä haluttaisiin. Eli vähän samalla tavalla kuin oli aikana Tony Hawkin Skater-peli, niin siinä oli niitä oikea elämän skeittareita, niin samalla tavalla tähän peliin sitten oikea elämä hahmoja. Niin Purantti ja Pärimarkki ainakin halusi olla pelissä mukana, niin katsotaan, miten siinä sitten käy, että pitää ottaa tuo 3D-skanneri mukaan ja lähteä sitten käymään rapakon tapaa takana. Hyvä tekosyy käy päästä Purant Adventureille ajelee ensi talveksi. Tuommoisia tulee niin tämmöisiä isompia juttuja. Mutta sitten tulee myös niin ihan itse pelillisyyttä tietenkin, että pelin kehitys jatkuu ihan normaalisti ja sinne tulee kaikkea, siinä on se multiplayer, että voi 30 kaverin kanssa pelata yhtä aikaa, niin tulee semmoinen mahdollisuus, että sieltä pystytään valitsemaan sitten jotain kisoja tehtäviä, että pelin direktööri voi siinä laittaa kartalla pinnin jonnekin vuoren huipulle ja sitten lähtee kisa liikkeelle, että kuka pääsee sinne ensimmäisenä. Ja ensinnäkin, kuka pääsee sinne ja sitten kuka pääsee nopeiten ja niin edelleen. Tuommoisia erilaisia kisamoodeja on sinne nyt tekeillä, tai on jo varmaan valmiinakin tuolla, että me pystytään pelaamaan, mutta ei ole pelissä vielä mukaan. Ja yksin pelimoodia on suunniteltu kanssa, mutta sitä ei uskalla vielä luvata, että pystyy niinku kehittymään progressio pelissä, että aloitat jollain
vanhalla retrokelkalla, jonka saat siinä just käyttiin ja sitten tehtäviä tekemällä pystyt sitten kartuttaa sun kelkkavarastua ja pystyt vaihtelemaan kelkkoja ja vähän niin kuin etenemään siinä itse pelissä. Mutta tuo on sitten vähän pitemmän matkan päässä, että ei varmaan puhuta edes tästä vuodesta, että tälle ei vielä ensi kauden alkuun semmoista ainakaan uskalla luvata. Milloin me saadaan Snowcross Edition? Sitähän kysellään varmaan eniten. Siellähän on crossirata on jo tehty sinne. Siellä voit löytää sen lumeen peitossa olevan crossiradan sieltä. Crossikelkkoja ei ole vielä muuta kuin revi tietenkin. Tarviiko sitä muuta tietenkään ollenkaan? No ei välttämättä. Mutta laitetaan jossain vaiheessa laitetaan tietenkin sitten lisää niitä, kun jos se tulee se rossirata sinne, että ajateltiin, että semmoinen rinnekone pitää saada, että sä pystyt itse sen rossiradan siitä tamppaamaan ensin lumesta, umpihangesta pois ja sitten siellä ajelemaan. Että varmaan aluksi tulee vain se, että sä pystyt ajamaan siellä. Että ei ole semmoista kisamoodia vielä, mutta jossain vaiheessa sitten sekin siihen multiplayerin voidaan lisätä, että sä pystyt ottaa siinä sitten oikein crossikisan. Että se on ollut kyllä tuossa to-do-listalla pitkään. Että tässä on vaan niin iso lumipallo nyt, että kaikkea ei pysty laittamaan siihen samaan peliin, että siitä tulee muuten semmoinen hässäkkeessä on niin paljon ominaisuuksia, että se ei ole enää kellekään se peli. Katsotaan, miten saadaan vaan jotenkin saumattomasti kaikki toimimaan yhteen. Tuo on kyllähän, niin kuin, koska olen itsekin törmännyt tähän monta kertaa juurikin tähän Snowcross-kysymykseen tuossa, kun on salannut Discordia tai muuta, tai sosiaalista mediaa, että milloin se tulee, ja sitten kävin ytsimässä tuolta YouTubesta, että niin kuin, hetkinen, täällähän on tämmöinen Snowcross-rata. No, olisiko nyt vähän jo? Vähän semmoinen Easter eggisin. Joo, että joko nyt, mutta sehän olisi niin kuin aivan hullusiistiä, jos semmoinen olisi mahdollista saada niin kuin juurikin kisamuotoisena sinne, että jengi voisi käydä ajamassa kisaa, ja totta kai myöskin sitten Janne Tapio ja muita sinne vaan sekaan, niin sehän olisi tietenkin. Ja siinä on sitten tietenkin teknisiä asioita tosi paljon, niin pelaaja vaan ajattelee, että no eihän se ole, kun lisätä kelkat ja tehdä se rata, niin se on sillä selvä. Mutta tämä peli on täysin fysiikkapohjainen, eli tarkoittaa sitä, että kun sä ajat siellä umpihangessa, niin sä käännät sitä kelkkaa nojaamalla sinne kääntösuuntaan vastaohjauksella ja niin edelleen, että jos sä käännät liikaa, niin sä oot kyleellään ja liian vähän, niin se ei käänny. Se toimii niin kuin oikeassa elämässä kelkka. Niin se fysiikkamallinnus siihen umpihangelle on nyt se, mitä tuo Niko on tässä aivan valtavan työn tehnyt viimeisen parin vuoden aikana sen eteen, koska sellaistakaan ei ollut aikaisemmin ole tehdä itse. Ei voi vaan laittaa pelimoottoria ja sanoa, että tehdään tässä nyt on moottorikelkkä, että tässä tälleen sitä ohjataan. Se piti tehdä niin kuin fysiikkamallinnus ja leikkiä matemaatikkoa sinne, miten se toimii. Niin tuosta siihen, että mennään kovalle jäljelle ajamaan, niin se on nyt sellainen se akileen kantapää tässä, että miten se saadaan toimimaan hyvin sillä kovalla jäljellä. Se tarvitsee sitten taas täysin uuden fysiikkamallinnuksen siihen. Että jos siitä pelistä tekisi samanlaisen, mitä on ollut aikoinaan näitä kelkkapelejä, niin tällähän ei ole käytännössä kilpailija, että ne on 10-15 vanhoja muut pelit. Niin, mutta aikaisemmat moottorikelkkapelit, ne on ollut nimenomaan jotain rossia tai jotain rataa ajettu, mutta niissä se fysiikkamallinnus on käytännössä sama kuin rallipelillä. Eli se ei eroa ne vanhat pelit rallipelistä mitenkään muuten kuin se, että se on otettu se ralliauto pois ja laitettu moottorikelkka tilalle. Että se kelkka kääntyy oikealle, kun sä käännät oikealle. Se on niin, voisi vaikka ratilla ja polkimilla ajaa niitä pelejä. Niin tähän peliin ei oikein tuollaista voi laittaa, koska se ei sitten tunnu yhtään luontevalta tai niin kuin, se ei ole enää simulaattori, se ei ole sellainen niin kuin kelkalla oikeasti ajettaan. Se pitäisi tehdä toimimaan sillä tavalla, että kun nyt sä kallistat sinne kääntösuuntaan
kääntösuuntaa ittiä, se pitää roikkua ihan kunnolla tai se kippaa ympäri se kelkkaa. Että sen tekeminen onkin sitten vähän isompi juttu. Joo, tämä on mielenkiintoinen. Nykypäivänä kuitenkin siis ajatellaan niin kuin autourheilua, mutta kun sanoit nuo rallipelit ja muut, niin juurikin esimerkiksi driftingin maailmassa tai muussa, niin nehän ajaa niin kuin off-seasonilla ihan järjettömät määrät simulaattoritunteja. Mutta sitten jos ruvetaan tästä nyt katsoa, että itsekin entisenä niin kisakuskina, niin milläpä sitä reenaat niin kuin, tai simuloit? Et millään. Jollain motocross-pelillä tälleen niin kuin tatit kädessä, mutta ei se ole sama käytännössä. Niinpä. Vielä pitäisi saada semmoinen ohjaustanko-ohjaaja vaan tähän peliin. Niin, totta, joo. Pääsis vähän siihen simulaattorimakuun. Mulla kaveri tuolla Oulussa Tietomaassa vastaa siitä moottorikelkkasimulaattorista. Siellähän on sellainen Lynxin kelkka, minkä päälle pystyy mennä ajamaan. Ja sitten se on tosi iso screeni siinä ympärillä, että missä näkyy kelkkareitti ja pystyt sillä ajamaan. Ja kelkka heiluu siinä. Niin tuommoinenhan olisi ihan unelma, että tehtäisiin semmoinen kunnon simulaattori, joka heittää selästä, kun menee ympäri. Että tuommoisen kun saisi vielä joskus tehtyä, olisi ihan makea. Toki se tulisi vain jonnekin. Se ei tulisi, sillä ei paljon rahaa tekisi sillä, mutta osa se siisti tehdä itse. No on se hieno tuommoinen laite, mutta ei se ehkä joka kotiin. Voi tulla vähän hellasäröä, kun en tiedä. Monen kotona ollaan hyvillään siitä, että tuonne olohuoneen keskelle tuo telkkari eteen semmoinen. Just näin. Tämä on ollut kyllä upea tarina. Siis niin kuin oikeasti tämä teidän niin kuin touhu. Hattua on pakko nostaa kyllä täällä studiossa, koska niin kuin, ei vaan niin kuin, vain hullut savolaiset ja oululaiset voi toimia näin ja tehdä näin. Se on niin kuin pakko nyt myöntää, vaikka Pohjois-Karjalan puolella asunkin. Mutta nyt jos meillä on kuulijoissa esimerkiksi semmoisia tyyppejä, ketkä ei ole vielä tutustunut tähän peliin tai niin kuin päässyt siihen sen makuun tai muuta, niin mitkä olisi ehkä sun sellaiset top 3 juttua, että miksi kannattaisi jonkun lähteä kokeilemaan tai miksi jollekin kannattaisi suositella, että hei käy testaa tätä peliä? Mitähän top 3 voisi sanoa? Onhan tämä siisti peli. Siis kun tämä on niin realistinen verrattuna mihinkään aikaisempaan, niin kyllä se kannattaa kokea ja kokeilla. Varoituksen sanana sitten, että tämä ei ole helppo. Eli sama homma kuin jos et ole ikinä tuolla umpihangessa hirveästi ajellut, niin tämä on yhtä helppo harjoitella mitä oikeassakin elämässä, että et varmana pääse minkään mäen päälle ensimmäisellä peliyrityksellä, että sä oot siellä jumissa ihan välittömästi. Että vaatii vähän pitempää hermoa alkuun harjoitella, että peli ei pidä kädestä kiinni, ei sitten yhtään. Mutta ja onhan, siis niin moni pelaaja on vähän niin kuin koukkuun jäänyt, mutta aivan innostunut tästä pelistä. Että tuolla alkuvaiheessa meille tuli semmoisia viestejä, että ikinä ole pelannut niin pelejä, ei omista PCtä, millä voisi pelata pelejä, niin piti käydä ostamassa että tämän pelin takia, että pääsee pelaamaan. Ja nyt oli jossain Jenkeissä, kun se sanoi, että joka viikonloppu mennään jonkun kaverin autotalliin, ja 6 kaveria oli, että jonkun autotalliin aina mennään ja viritetään tämä hänen PC:nsä ja pelataan ja juon kaljaa siellä autotallissa. Ja sitten tuli joskus 2 kuukauden päästä tuli viestiä sieltä, että nyt näillä kaikilla on omat PC:t, niin me voimme pelata kotona jokainen toisiaan vastaan. Wow. Te olette tehnyt tästä niinku ihan ilmiön. Tästä on tullut sellainen kyllä. Ja kyllä se on suuri kiitos itse sille pelille, että se on jotain muuta kuin mitä ikinä ennen on tehty. Että ei tällaista peliä ole aikaisemmin ollut. Tähän loppuun, niin kerro lyhyesti, mistä pelin löytää, mistä sen saa, mistä se voi ostaa, mistä teitä voi seurata, jne.
Joo, siis pelihän on nyt siis PC:llä, Pleikkari 5 ja sitten Xbox Series S ja X tuolla konsoleilla. Eli näillä kaikilla uusimmilla konsoleilla ja sitten PC:llä. PC:llä se löytyy Steam-pelikaupasta, että siellä käytännössä on se suuri pelikauppa, mistä käytännössä kaikki pelit ostetaan. Että steam.com, sieltä löytyy PC-versio ja sitten Pleikkari ja Xbox-versiot löytyy sen konsolin päälle ja toivottavasti löytyy vielä etusivulta. Mutta jos ei löydy, niin kirjoita hakuketta tässä letterissä. Somesta löytyy myöskin YouTube, Instagrami. Kyllä, kaikki mahdolliset somet löytyy. On TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat, mitä keksin lisää, niin ne varmasti löytyy kaikki. Ja pitää muuten tästäkin some-hommastakin sanoa, että kun normaalisti pelejä tai mitä tahansa markkinoiden, se on TikTok on paras paikka, Instagram ja nämä nykynuorisolaisten paikat. Sleddersin osalta Facebook on ihan ykkönen mistä tulee eniten kommenttia. Siellä on niin iso pelaajaryhmä, on meitä boomereita, ja boomerit käyttää Facebookia, ei TikTokia. Niin ne on siellä. No, Facebook on ihan mielettömän kova. Mä eilen tein postauksen, siis mä vaan kirjoitin tekstin, että pitäisikö peli lisätä hetkutus. Että kun jäät kiinni, niin pitääkö hetkuttaa itse kirjoitin. Niin alle tunnissa oli yli 100 kommenttia siinä. Niin en ole katsonut tänä aamuna paljonko siellä oli, mutta se on niinku aivan mieletön se vaste, mitä sieltä tulee. Ihan sama, mitä sinne laittaa, niin siellä on aivan hulluna heti se viila. Mutta kannattaa seurata Facebookia. Sinne mä varmaan eniten nyt kirjoittelen päivityksiä ja kerron, että mitä tapahtuu. Ja tietenkin sitten Discordiin sieltä. Kaikista somesta löytyy linkki sitten tänne meidän sekopäisen keskusteluryhmään, jossa me 30 000 telkkailijaa. Tervetuloa sinnekin sitten. Aivan mahtavaa. Kiitos, Asmo. Tämä oli huikein siisti kuulla tuo teidän story noin niin kuin sunkin näkökulmasta ja ylipäätään, että minkälainen tämä koko hässäkkä on ollut ja minkälaiseksi tämä on paisunut. Niin kiitos ja menkää nyt hyvät kuulijat Discordiin tai someen ja äkkiä seuraamaan, totta kai ostamaan kyseinen peli, niin alkaa homma sitten toimia. Jes, kiitoksia. Oli kiva höpistä.